you've accepted it, you have to atone for your sins. Once I eat the final two malevolences inside you, I'll fully awaken. Give them to me. Give me your hatred, your despair. If you do, I can cleanse this world of all its pain. I had hoped that you could live in a world without pain and sadness. But you're a monster now. You don't belong there. Jean-Paul Sartre sanoi kuuluisasti, että helvetti ovat muut ihmiset. Helvetti on toisin sanoen jotain, mitä me kohtaamme päivittäin. Kristinusko haluaa konkretisoida helvetin ja tässä näkemyksessä on erinäköisiä hornankattiloita, joihin ihmisiä sitten heitellään kärsimään erinäköisiä kituutuksia. Minulla on joskus sellaisia päiviä, että minä tiedän, että minä herään siihen, että se helvetti on minun mukana, koska se on minun sisällä. Ja se on siellä siksi, että joku on sen sinne laittanut. Ja näinä suhteellisen raskaina aamuina on minusta ihan soveliasta nostaa esiin se, minkä takia Tales of Berseria on tärkeä peli ymmärtää, varsinkin nykyaikana, varsinkin nykyaikaisessa uskontokeskustelun tilanteessa. On melko todennäköistä, että Tales of Berseria on melko avoimesti pelin hengellisestä väkivallasta. Tai vähintään sen pelintekijät ovat sitä kokeneet ja ovat tätä kautta onnistuneet kummuttamaan jotain hyvin oleellista. Tämä ei ole vain minun tulkintani, vaan tämä näkökulma on muun muassa kristityillä. Kristityt helposti samaistuvat tähän Hume-hahmoon, joka on tässä sarjan alkupuolella semmoisessa uskonnossa, joka on sanotaanko hieman problemaattinen. Hän ei oikein kyseenalaista tätä oppia ja sitten hän on ensin kaksoisagentti ja sitten hän on kolmoisagentti ja sitten hän on ihan normaali hahmo. Ja tällaista Hymeä on hyvin näppärää käsitellä, koska hän on melko sympaattinen hahmo. Ja hän tavallaan käsittelee sitä, että miten vaikeaa uskonnollisen väkivallan kohtaaminen on kristitylle esimerkiksi. Eli kun sinun uskontosi tekee pahaa ja sinä olet siihen sitoutunut, niin miten se vaikuttaa esimerkiksi perususkomuksiin. Ja mehän tässä huomataan, että Hymehän hyvin monesti on semmoinen, että hän ei muuta hänen perususkomuksiaan, vaan hän mukauttaa näkemyksiään muulla tavalla. Wow, the same darn thing that happened back in Kamoana's village. Lord Artorias would never have done such a thing. No, what's so unbelievable? That he used his wife's brother as a human sacrifice? That he imprisoned his wife's sister? Because that's what your damned holy shepherd did! All to get his hands on Enominat's power! I'm sure he had a reason for... A reason?! To spare the world of its pain! Don't give me that! Who will spare my brother's pain? Who will soothe my brother's despair?! He murdered my little brother, Luffy! And you'll stand there and tell me it was for the greater good?! Ja se on vahvuus ja heikkous. Itse luonnollisesti en samastu niin paljon Hymeen, vaikka pidänkin sitä hyvin keskeisenä hahmona. Että Hymeen kaari on todella tärkeä, kun tätä tarinaa läpi käydään. Mutta luonnollisesti itse kiinnitän enemmän huomiota Velvettiin, joka on tämän sarjan protagonisti, jos sitä nyt sellaiseksi voi sanoa. Ja sen premissi on aika yksinkertainen, eli tämmöinen Arturius kouluttaa häntä osaksi tämmöistä uskonnollista järjestelmää, ja sitten se uskonnollinen järjestelmä päättää, että maailmalle parhaaksi on, että nyt tehdään näin, ja sitten tässä yhteydessä ollaan valmiita uhraamaan ihmisiä, ja
sitten se kokonaisuus ja se metafysiikka on niin keskeistä, että tämä Velvet laittaa tällaisen vankilasaareen taistelemaan vuositolkuksi. Ja sitten ideana on se, että sitten eräänä päivänä hän tulee sieltä pois. Ja se vankilasaari, joka on maanpäällinen helvetti jossain mielessä, niin on hänen sisällään, koska joku on sen sinne laittanut. Ja se ei todellakaan mene pois. Ja sitten tämä tarina on hyvin pitkästi kostamista ja epätoivon syömistä. Ja tässä tosi tärkeää onkin tajuta, että monissa Tales-peleissä sankarilla on tämmöinen toiveikkuus tai päämääräsuuntaisuus, millä ne toimii, mutta Velvet on luonnollisesti tyyppi, joka toimii puhtaalla epätoivolla yllättävän pitkälle. Mutta tästä tematiikasta on hyvä ihan oikeasti avautua pikkasen enemmänkin, ja otankin siksi aiheeksi semmoisen kuin, että miksi ateistit puhuvat uskonnosta, tai miksi ateistit eivät puhuisi uskonnosta. Ja tämä rinnastuu aika voimakkaasti tässä pelissä olevaan tämmöiseen keskeiseen kysymykseen. Why do birds fly? Kaikilta löytyy eri vastaus, ja vähän mysteeriksi jää, että onko kenelläkään sitä oikeaa vastausta. I know how I flip my bird toe. Right. One more thing. I saw a group of demons near the village. If you're attacked, run away. Am I clear? No way! I can handle a bunch of... Demons can only be challenged by those with the talent for exorcism. That's the cold logic of the world, and no emotions can change it. Do you think I could become an exorcist? Why is it you think that birds fly? Why? Well, without flying, they couldn't find food. It takes a particular innate talent to be an exorcist. Unfortunately, very few humans have it within themselves. Tales-peleissä on hyvin usein hyvin ymmärrettävät sankarihahmot, ja niistä luodaan semmosia, että ne on koherentteja, ja vaikka niiden kanssa olisi kovasti erimielinen, niin vähintään ymmärtää, että mitä kautta nämä hahmot päätyy siihen lopputulokseen, mihin ne päätyvät. Ja mikä parasta, tämä peli tekee nämä yleensä myös näille vastustajille, eli tämän pelinkin pahikset ovat hyvin ymmärrettäviä hahmoja, joita voidaan kunnioittaa ja sympatakin jossain määrin. Eli vaikka niillä olisi pahuuksia, niin se on semmoista ymmärrettävää pahuutta, johon suhtautuu helposti jonkinlaisella myötätunnolla. Ja sen takia tämä on hieno peli, koska se ei lietso semmoista puhdasta silmitöntä demonisoivaa vihaa, mikä taas sitten on tyypillisempää, jos esimerkiksi kristiaanit päästetään ääneen puhumaan siitä, että miten menee moraali ja hyvyys ja miten tunnistaa hyvä ja paha ihmisissä. Ja koska nämä on uskottavia hahmoja, niin niissä on vähän semmoinen lisäominaisuus, että niihin saattaa löytää maallisia vastineita. Että jos joku hyvä sydäminen kristitty, jolla on vaikeaa nähdä ihmistä, joka on törmännyt hengelliseen väkivaltaan, samastuu Jymiin, minä samastun johonkin Velvettiin, niin no, jos meidän on pakko löytää joku, joka minun mielestäni on äärimmäisen arturiaaninen hahmo, niin se on Teemu Laajasalo. Ja kuin sattumalta Teemu Laajasalo tuoreesti ottikin kantaa uskonnosta ja muista asioista keskusteluun. Laajasalo on toki aikaisemminkin ottanut kantaa tähän niin sanottuun vihapuheeseen, mutta on hyvin huomattavaa, että vaikka periaatteessa nykyinen arvokonservatiivinen kristillisyys hyvin monesti korostaa sitä poliittista epäkorrektiutta ja siihen liittyvää tämmöistä, sanotaanko, röyhkeyttä, niin se ei tarkoita sitä, että vaikka hän vastustaa tämmöistä tietyn näköistä vihapuhetta, niin että se hänen näkökulmansa ei olisi läpeensä konservatiivinen, ja siksi hänen tapansa
suhtautua tähän tilanteeseen on hyvin oleellinen ja mielenkiintoinen. Ja tämä näkyy siinä, että kun katsotaan tätä hänen uutta ulostuloa, niin mä vähän alleviivasin siitä tämmöisiä tärkeitä kohtia. Eli ensinnäkin hän ei näytä ymmärtävän sitä, että minkälaisen turvattoman tilan hengellinen väkivalta luo. Hän puhuu vaan siitä, että ihmisiä rajataan ulkopuolelle, ja tämä koskee luonnollisesti erityisesti sitä huolta, että nyt kristittyjä ei enää kuunnella. Et ihmiset ei halua enää puhua niiden kanssa. Ja se on tavallaan se, että ensin sitä poliittisesti epäkorrektisti rähähätellään, eli tätä ateistit on idiootteja, että teillä ei ole moraalia ja tällaista. Ja sitä tehdään niin kuin vuodesta toiseen. Ja sitten kun ihmiset ei niin kuin jaksa sitä, koska A, ne on kuullut sen, B, se on ilkeämielistä ja se on vittumaista kuunnella, että mitään positiivista ei koskaan tule, niin ei siinä ole mitään syytä tavallaan keskustella. Ja toinen on se, että hän puhuu siitä, että tässä keskusteluilmapiirissä ja tulehtumisessa haasteena olisi se, että unohtuu se, että ihmisillä on paljon yhteistä. Mutta kysymys ei ole siitä, että kuinka paljon on yhteistä, vaan kysymys on siitä, että minkälaisia ongelmia saattaa seurata. Eli mulla on ihan suoraan ollut se kaava, että uskonnon kanssa puhuminen, se täytyy toteuttaa strategiana, se sun on huomioitava sun puhe, se mitä monelle katsojalle se altistuu, ja mikä on se todennäköisyys, että yksi vähintään tästä massasta, joka kuulee sun juttujasi, käyttäytyy paskasti. Ja se, minkä mä oon oppinut, niin on se, että se määrä uskovaisia katsojia, joita tarvitaan siihen, että sä rupeat saamaan paskaa niskaan, on hyvin vähäinen. Ja sen jälkeen sitä katsojamäärää saattaa tulla, koska ne maalittaa. That's a fact. Ja ideana on just se, että minulla on tämmöisen biologisen perusarvion mukaan noin 98,8% yhteistä DNAta simpanssin kanssa. Mutta ei se tarkoita silti sitä, että jossain on tällainen simpanssi riehumassa ja osoittamassa väkivaltaisia piirteitä, että mä jotenkin erityisesti nyt haluaisin debatoida tämän simpanssin kanssa jostain vitun jumalasta. Kysymys ei ole siitä, että miten paljon on tai ei ole yhteistä. Ja tässä on tavallaan se ensimmäinen ongelma, eli piispa Laajasalo näkee, että keskustelu on jotain, joka ei saa tulehtua, koska se vie yhteiskuntarauhan, ja yhteiskuntarauhaan taas päästään yksimielisyydellä, on yhteistä. Ja tämä on tavallaan se ajatus, että uskonto on koheesio, ja sen takia, jos sä olet erimielinen, niin sä oot vähän niin kuin uhka sille yhteisölle. Ja sen takia on tärkeää olla rajaamatta ulos, ja olla sellainen, että näkee, että uskonnolla ei voi olla mitään annettavaa enää. Tällaiset näkemykset pitää vaan niin kuin torpata. Ja tavallaan se ajatus on just se, että kun ymmärretään toista, niin sen jälkeen ollaan samalla aaltolinjalla ja sitten löydetään se yhteinen. Ja sitten sen jälkeen tulee se niin sanotusti rauha. Mutta tosiasiahan on se, että maailma toimii vähän niin kuin berseriä. Elikkä sä tiedät ihmisten motiivit. Ja sä kykenet jopa symppaamaan niitä, mutta sä tiedät se konfliktien sisältö on valtava. Ja se voi olla se, että se konflikti on yhteisissä asioissa. Ja tää idea onkin just se, että tää on tämmönen uskonnon tapa paikata konfliktia, jossa keskitytään siihen, että luodaan tämmönen koheesio. Ja keskustelu on siinä väline sillä tavalla, että ajatusten vapailla markkinoilla, niin ne väärät ateistit muuttaa mieleensä. Ja sitten ne lakkaa olemasta haitaksi yhteisölle. Että se riita loppuu, kun ateisti kääntyy. Sehän on se logiikka, koska jos sä oot silleen, täytyy hyväksyä erimieliset mukaan keskustelun. Ja sit sä oot silleen, että erimielisyys luo eripuraa. Niin sä ymmärrät, että se keskustelu, sen funktio on silloin ajaa siihen rauhaan, joka syntyi siitä, että on yhdistäviä asioita. No taas näen, että ei tarvi olla mitään yhdistäviä asioita, että voidaan olla rauhassa. Kysymys on siitä, että toiset ihmiset ei aseta sua niiden omien intressejen tulilinjalle. Ihan sama, mitä ne motiivit on. Miten samanlaisiin arvoihin sun kanssa ne nojautuu. Kysymys on siitä, että ketkä ne jyrää ja keitä ne ei jyrää. Ja uskovaisen kohdalla kysymys harvemmin on se, että keitä ne ei jyrää. It's always about jyrääminen. Will you stop whining? No, I don't understand! You snap at people! You're
scary! You tried to eat me! But you're also kind! And you're filled with life! I don't understand a single thing about you! But you gave me a name when I was a number! Arturiusta ja Laajasaloa yhdistää se, että molemmat ajattelee utilitaristisesti yhteiskunnan tasolla, eli heitä kiinnostaa yhteiskunta rauha ja se syntyy samanmielisyydellä ja yksimielisyydellä, eli samanmielisyys on sopua ja yhteistyö on voimaa ja siinä kohdassa sitten yksilöt hyvin helposti muuttuvat skismaksi, joka vaarantaa yhteiskuntarauhan ja yhteiskuntarauha taas on niin tärkeä asia, että sen eteen on pakko tehdä vaikka mitä. Ja samalla tästä täytyy sitten tietysti korostaa, että tällainen tietyn näköinen metafysiikka siitä, että miten maailma toimii, niin on hyvin tärkeässä roolissa niin piispalle kuin toisen näköiselle tämmöiselle paladiinimaiselle hahmolle. Eli tässä on ihan selvästi nähtävissä, että heitä yhdistää tämmöinen ajattelutapa, joka on hyvin syvällisellä tavalla samanlainen ja se, että Berseria valitsee juuri tämänlaisen ihmistyypin joksikin, joka kuvaa sitä ultimaattista antagonistia jossain yhteydessä, jossa tavallisesti voidaan laittaa jotain täysin kaheleita kulttijohtajia tai jotain muita. Tämä on viisautta. Tämä on mielestäni yksi niistä asioista, jotka kertovat sen, missä todellinen hengellinen väkivalta elää ja minkä kautta se suojaa olemassaolonsa. Ja tavallaan tämä on hyvin tärkeä asia huomata, koska kristiuskohan on opillisesti äärimmäisen individualistinen. Sä et pelasta muita, sä pelastat oman sielusi omalla vakaumuksella ja omalla uskolla. Mut sit kun meillä on joku piispa Laajasalo, niin hän puhuu yhteiskuntarauhasta ja keskustelukulttuurista. Näkökulma on aina laaja ja kokonaisvaltainen. Semmoisen, missä yksilö, se on olemassa korkeintaan tämmöisenä asiana, josta tehdään tilastollinen approksimaatio. Toki joitain erojakin on, eli kun ateismikeskustelu oli valloillaan, niin Laajasalohan keskusteli esimerkiksi vapaa-ajattelijoiden kanssa televisiossa ja näin edespäin. Ja näissä yhteyksissä sä opit hyvin nopeasti sen, että Laajasalon tapa hoitaa tämä keskustelu on se, että se ihan fyysisesti pörhistelee, että se leikkii niin kuin jotain helvetin alfaa, ja sitten se ylikäyttää trolli-trolli-trolli-trolli-sanaa. Että se trollikortin heittäminen oli hänelle semmoinen erittäin rakas ja keskeinen temppu. Tämä on semmoinen, että se pisti oikein silmään, se sitä ylikäytettiin niin voimakkaasti, että se rupesi näyttämään hassulta. Arturius käyttäytyisi joka ikisessä tilanteessa paremmin ja herrasmiesmäisemmin. Laajasalolla ei ole siihen riittävää ylevyyttä. Mutta nämä niin kuin kategorisesti maailmankuvallisesti he on sama hahmo. Mutta Laajasalo on temperamentiltaan ja ihmisyydeltään heikompi. Sen takia häntä on myöskin vaikeampi sympata. Pieni vihje. Ja tästä tietysti päästään puhumisen ja puheen aktioon. On oikeastaan aika mielenkiintoista, miten sanotaan uskonnosta keskustelu on tosi ongelmallista, koska siinä näyttää olevan se, että ateistilla on jonkinnäköinen velvollisuus ottaa osaa uskonnosta keskustelemiseen. Ja jos siitä väistää, niin se on jotenkin niin kuin velvollisuus on jätetty tekemättä. Mulle on ihan suoraan uskovaisesti käynyt sanomassakin, että uskonnossa on niin tämmöinen henkilökohtainen ja syvällinen asia, että siihen on pakko ottaa osaa ja jokaisen on pakko siitä vähintään mielipide muodostaa ja on velvollisuus jakaa mun ihmiskunnan kanssa tällaiset asiat. Ja tää on semmoinen velvoittava tilanne, joka tulee yleensä vastaan siinä tilanteessa, että sua ei kiinnosta puhua asioista. Mut sit jos sä puhut, niin eikö sieltä hyppää joku Pauli Ojala, joka sanoi, että meillä uskovaisilla on syy julistaa uskontoa ja se on lähetyskäsky, mutta teillä ei ole lähetyskäskyä. Miten ateisti voi oikeuttaa uskonnosta puhuminen? Et jos sinä uskot Jumalaan, niin miksi et sinä ole hiljaa? Mikään ei ole hyvä. Tämä on se juttu, mitä ne haluaa, eli ihan sama, miten sä käyttäydyt. Sua rangaistaan siitä. Eli se on se kruuna, minä voitan kraava, sinä häviät peli aina. Ihan sama, miten päin se kolikko tulee, niin se pääkallo tulee. Me tiedetään se. Ja siihen on tietenkin monennäköisiä keinostoja aina sitten ollut käytössä. Eli käytännössä se on just se, että jos sä
sanotaanko, debatoit vastaan, niin sitten ne loukkaantuu siitä. Ja se on aika jännä juttu, että ensin tyypit tulee sanomaan, että miksi uskonto on väärässä. Sitten kun sä kerrot, miksi uskonto on väärässä, niin sit sä oot silleen, sä haukut meitä tyhmäksi. No niin, mä vähän haukun. Siinä on vähän niin kuin se lopputulos, mikä tulee, kun sä sanot mulle, että debunkkaa, että minkä takia uskominen on tyhmää. Että se on se sun vaatimus, sit kun mä sen teen, niin sit sä itket. Älä tuu pyytämään, jos tommosesta kärsit. Fuck you. I flipped the bird to fly because I want it to. Ja se tietenkin menee myöskin siihen sitten, että jos sä blokkaat, niin se on cancel-kulttuuria ja hirveet tämmöistä sananvapauden torppaamista ja sitä ei ole vasta-argumentteja näin edespäin. Eli se on se idea, millä se rakennetaan. Sitten jos sä kritisoit, niin se on aina ajojahtia ja maalittamista. Ja tavallaan sulla ei ole semmoista oikeaa tapaa keskustella uskonnon kanssa. Ja sen takia se kysymys onkin, että why? Et mikä se on se dialogin arvo? Miksi siihen pitäisi niinku ryhtyä ylipäätään? Ja se kokonaisuus menee tavallaan just siihen, että samanaikaisesti sun on velvollisuus puhua, mutta sit sulla ei ole velvollisuutta puhua. Sulla ei ole oikeutta puhua. Ja se kokonaisuus on hankala, koska nyt meillä on selvästi ilmoilla paljon semmoista henkeä, missä jos sä oot ateisti, niin sulla ei ole minkäännäköistä motiivia puhua niistä sun asioista. Et olisit vaan hiljaa. Sitten jos sä puhut, niin sit sä vihaat Jumalaa ja oot oikeesti teisti ja näin edespäin. Tämä on äärimmäisen turhauttavaa ja se kalvaa sielua ja mieltä lopullisesti. Ja sen takia yksi keino strategioista, mitä mä oon tässä maininnut, niin varmaan keino menettää mun kunnioitus pysyvästi yhdestä kerrasta, on käyttää mitä tahansa noista strategioista keskustelussa edes kerran. Oli sen kohteena minä tai joku muu. Kukaan moraalisesti, edes alkeellisesti kelvollinen ihminen ei ole käyttänyt tollaisia argumentteja. Tämän ei pitäisi olla edes keskustelun alla. Toki me voidaan vääntää näistä metafysiikkaa. Se metafysiikka näyttää, miten ristiriitaista tämä meno on. On nimittäin varsin helppoa nähdä, että siinä vaiheessa, kun ihminen sanoo, että ateistilla ei voi olla minkäännäköistä moraalista tai muunkaan näköistä oikeutusta uskontokeskustelun harrastamiselle, niin silloin hän vetoaa arvotyhjiön ja nihilismiin siihen, että ateisteilla ei ole arvoja, jotka sitovat tiettyihin asioihin. Ja sen takia ne ratkaisut oli ne mitä tahansa, ne ei voi olla perusteltuja. Eli tässä on tällainen tausta oletettu nihilismi. Mutta mitä tapahtuu yleensä, kun me törmätään tähän tausta oletettuun nihilismiin? Niin sehän on se, että ateistithan voi vaan mennä ja tappaa kaikki. Eli me huomataan, että yhtäkkiä se idea onkin se, että kun ei ole moraalia, niin sitten ihmiset voi vaan mennä ja tehdä ihan mitä tahansa. Ei ole minkäännäköisiä rajoitteita. Joten miten ne rajoitteet menisivät siihen uskonnosta puhumiseen? No, me tiedetään se syy. Ja se syy on se, että kun se uskovainen tulee ja sanoo, että uskovaisella on oikeutus julistamiseen, niin tosiasiahan on se, että suurinta osaa uskovaisia ei tällaiset ylevät motiivit kanna kovinkaan pitkälle. Ne on kaunasia, vihaisia ja kulttuurisotivia. Niillä on ideana jauhottaa ateisteja. Niillä on monia muita motiiveja kuin tämä täysin moraalisesti puhdas julistamisen ja käännyttämisen juttu. Ja sen takia ne menetelmät on niin huonoja. Ne käännyttämismenetelmät on ärsyttäviä sen takia, että niiden ideana on enemmän vahvistaa sitä omaa kuorta ja näyttää uskon tovereille, miten sitoutunut sinä olet, kun sinä vittuilet ateistille, se vittuilee sulle, kun sä oot ensin vittunut sille. Niin sit sä voit uhriutua ja nähdä, että katso miten paljon minä uhraan tälle uskonnolle. Minä haluan pelastaa tuon, mutta se ei vaan ymmärrä, tun idiootti. Se, että se moraalinen oikeutus does not happen käytännössä. That's the fucking point. That's the whole point. And there is nothing beyond that. Ja jos sä oot sitä mieltä, että jossain on moraalisesti 100-prosenttisen hurskas kristitty, joka julistaa vain tästä yhdestä moraalisesti hyväksyttävästä syystä, niin sä et tainnut olla kristitty. Teidän perusopin mukaan kaikki on syntisiä. Ja tää on tavallaan ilmiselvyys. Ja tästä me päästään siihen, että miten linnut lentää ja miten ihmiset puhuu uskonnosta. Tämä kysymys siitä, miksi linnut lentävät, on tosi tärkeä, koska se on pohjimmiltaan ja alkujaan Arthuriuksen kysymys. Ja se ei ole mikä tahansa kysymys. Se on tenttikysymys, jolla hän mittaa sitä, että onko ihmisellä riittävän oikeat arvot. Eli tämä on kysymys, johon on vääriä ja oikeita vastauksia. Ja oikeita vastauksia on vain yksi.
Mutta sitten tämän sarjan edetessä niin me opitaan, että aina kun tulee tyyppi, joka joutuu jollain lailla ottamaan kantaa siihen, että miten linnut lentää, niin se kaikkien selitys on erilainen. Ja se selitys kertoo tosi paljon niistä itsestä. Ja tässä kiinnostavaa on just se, että siellä on vähän semmoinen tieteestä kiinnostunut kaveri. Se selittää, että linnuilla on semmoiset rintalihakset, jotka on voimakkaat ja ne pystyy niitä onttoja, luita ja muita käyttämällä lennättämään sitä. Eli siellä on tällainen mekanistinen, että tässä on tällaiset lihakset ja näin se lentää. Ja kun sä kuulet sen vastauksen, it's not wrong. Se on vaan jotain muuta kuin muilta löytyy. Sieltä löytyy just sitä, että linnut lentää, että ne pääsee pakoon vihollisia tai linnut lentää sen takia, että ne voi löytää ruokaa paremmin. Yhdellä on jopa vähän tällainen runollis-symbolinen ajatus siitä, että linnut lentää sen takia, että jos sä laitat linnun häkkiin, niin että se ei voi lentää, niin se ei enää oikeastaan ole lintu. Että sä poistat siitä linnusta niin oleellista, että se on vaan teknisesti enää elossa. Että jotta se on oikea lintu, niin sen täytyy lentää. Ja nämä vastaukset avaa sitä, että se ajatus siitä, että sun on vastattava yhdellä mallivastauksella, on lähtökohtaisesti väärä. Ja tämä näyttää just sen, että jos meillä on sellainen kysymys, että miksi ateistit puhuvat uskonnosta, niin meillä on tällaisia Pauli Ojalia, joille se vastaus on oikeasti se, että se täytyy sitoutua Raamattuun ja se vastauksen, sen on vastattava sitä Pauli Ojalan omaa viitekehystä. Eli se on se täsmälleen sama, mikä Arturiuksella on, että minulla on tämä yksi metafysiikka ja sen viitekehyksessä sitten selitetään siitä, että miten linnut voi olla vahvoja ja lennättää ja tukea muita ja näin, että se on semmoinen ajatus siitä, että vahva lintu lentää, vahva lintu pystyy lennättämään. Ja tämä avaa sitä, että tämä tämmöinen keskustelun vaatiminen siihen, että jotta ateistilla on oikeus keskustella, niin sen täytyy sopia johonkin tämmöisen kristityn antamaan sabluunaan, että jos se sinun vastaus, miksi sinä puhut uskonnosta ja sovit tähän lokeroon, niin sit sulla ei tavallaan olisi oikeutusta. Ja sit mähän on ihan suoraan vaan sanonut, että sinähän heittelet tommosia, että mulla on teknisesti semmonen, että uskonnonvapaus takaa juridisen sananvapauden, mulla on kieli ja äänijänteet. Minä voin puhua, mikään ei estä. Vai yritätkö sinä? Good luck fucking trying. I am a proud knight of Midgand. I'm not about to yield to the likes of petty demons. Tämä on näin yksinkertaista. Ja siinä mielessä mä ihan oikeasti haluan sen, että meillä ei olisi sellaista ihme laajasalo-meininkiä, missä ajatellaan, että keskustelun on osallistuttava jotenkin silleen, että jokainen luo sen oman arvokkaan lisän siihen ja sitten tulee se sopu. Ei se idea voi olla se, että ateistien on pakko kestää jotain kristillispaskajauhanta ja vittuilua, vaan sen takia, että piispa Laajasalo luulee, että tämä parantaa jollain tavalla yhteiskuntarauhaa. Vaikka mulle on vittuillut tosi monta kymmentä vuotta. Ja musta tuntuu, että se ei ole kyllä yhteiskuntarauhaa ainakaan lisännyt. Jotain muuta se on saattanut tehdä, mutta se ei ole yhteiskuntarauhaa lisännyt. Ja tämä teema oikeasti menee siihen, että se Velvetin vastaus siihen lintujen lentämiseen on äärimmäisen oikea. Meillä ei tavallaan ole mitään vaihtoehtoa sille. Et jos uskovainen haluaa velvoittaa sua keskusteluun, niin sen on annettava sulle. Mitä mä saan siitä? Why would I? Idea on just se, linnut lentää sen takia, että ne haluaa. Samoin, jos sä olet ateisti ja sä saat jotain kreationistien tappouhkailuja ja muita, niin sä voit lopettaa dialogin. Ei se tarkoita sitä, että sä lopetat puhumisen. Sä voit puhua uskonnosta hautaan asti. Me tiedetään, miten tää toimii, koska Velvet kertoo sen. Why do you think that birds fly? Birds fly because they want to fly. They don't need a reason, even if their wings may snap and doom them to die. They don't fly for anyone's benefit. They don't fly because they were ordered to. Birds fly because they want to fly, and for no other reason!